on vasemmalla puolella. Ai mi harjoitusta helvettiin. Rahoittakaa nyt. Jumalauta. Mikko, miten helvetin kovaa siellä lähit menemään? Mä ajan täällä 90 keskellä mettä. Ettei noa miten tää kulkee kauan näin kovaa ees? Sanamauska. Se on Nissani. Tasuvi. Ja se on suvi. No en mä sitten tiiä. Miten pitää vetää näin nopeammin tis? Ääni on veti ihan traktorikin 70. No maski metis. Oi! Ei jumalauta! Miten me nyt ammutaan? Miks me jäädään tähän näin? Mitä? Mika tappu meitä. Joku ammuskelee meitä. Joo, mitä vittua tapahtuu? Mitä vittua? Mika särri. No, mä tiedän, mä selviydyin. Mitä no, niin? En. Mitä ei juuri tapahtu? Markus, ota toikin videolla. Venetään pois. Ei mennä.